No niin, terve YouTube. Moi. Tässä me olemme tekemässä tällaista yövlogia. Eli tässä minä, sinipaitainen Pelle tässä. Olen Ronde ja Minä olen Lude. olen säätäjä Ronde ja hän on säätäjä Lude. Ja no, me olemme nyt kuvannut YouTubeen 2 temppuvideota. Ja olemme aikomassa tekemään sellaisia niin sanottuja säätövideoita. Ja sitten ehkä kun mä saan bändikämin, ehkä joskus, en tiedä, en ole varma, ehkä tämä herra Lude nimittäin lataa sen minulle tietokoneeseeni, kun en itse osaa, olen aika retardi näissä tietokoneasioissa. Joo. Niin alamme tekemään Minecraft ja ehkä Growtopia-videoita. No, Growtopia on sellainen peli, sellainen kännykkä kautta tietokonepeli, mikä on vähän niin kuin siinä voi tehdä oman kodin ja kasvattaa omaa puita ja sellaista, mutta me olemme niin kuin, vähän kaikkea olemme tekemässä. Hei, näy nyt Ludekin sieltä ja Ronde. Joo, no noin. No, mitäs tässä nyt enää sanois? Oho. Lude häipyi kanavalta. Ei häipynyt. Hän palasi taas. Moithaa. Mitä sinä sanoit? Ei kai. Joo, no. Niin. Ananas on minulla. Joo, no ehkä palataan sitten ensi jaksossa. Tää oli vähän sellaista niinku esittelyä. Enemmänkin ollaan aloitettu tää uusi kanava. Mut hei kaikki nyt, kaikki ketkä näkee tän, menkää tilaamaan. Jos tykkäätte säätövideoista ja haastevideoista ja no mitäs kaikkea nyt tästä tuliskaan. No, hei, älä siellä kuole. Älä kuole. Otsa. Juu, no. Menemme sitten sitä. Menee vähän sen takaisin. Juu. No. Video oli varmaan tässä. 3 minuuttia vlogausta. Ei huono, mutta Maria. Nähdään ensi videossa. Moido. Moido.